paljon kirjallisuutta, ja tällä videolla me otettiin käydä vähän läpi, että mitä kaikkea, miten sitä on käsitelty sekä kaunokirjallisuuden että tietokirjallisuuden puolella. Mä voisin vaikka aloittaa. Eli ekana mulla on täällä Kirsi Pylvänäisen Koronahelvetti, yhden perheen selviytymistaistelu. Tää kirjan kirjoittaja on perheen äiti, ja hänen miehensä sairastui koronaan vakavasti silloin viime keväänä. Ja mies joutui sitten hengityskoneeseen ja oli tosi lähellä, että selviytyykö hän. Ja samalla sitten tämä äiti sairastui itsekin koronaan lievemmin, mutta joutui myös sairaalaan. Tämä on tosi päiväkirjatyylinen ja tämä oli siis tosi mielenkiintoinen, liikuttava ja nopealukuinen. Mulla meni noin päivä, kun mä luin tämän. Ja siis mä myös niinku itkua tiirustaen luin tämän, että mua jotenkin tämä ainakin kosketti tosi, tosi syvästi. Joo, mulla on tässä kirja tämmönen, en ehkä lausukaan italiankielistä nimeä, mutta tarttunen aikaan. Ja tää on siis hyvin pieni tämmönen, ehkä niinku muistiinpano-tyyppinen, jopa ehkä hieman muistelma-tyyppinen. Italialaisen fyysikon muistiinpanot koronan alkamisesta, ja hän tavallaan halusi kirjoittaa muistiin sen, mitä tapahtuu ja miten se vaikuttaa ihmisiin, tämä kaikki. Niin tämmönen lyhyt, kompakti, ihan hauska paketti. Okay. Joo, päiväkirjatyyppisiä on ollut tosi paljon ja tämmöisiä ihmisten kokemuksia siltä ajalta. Tämä on vähän samaan sarjaan. Tämä on Mikko Heikan ja Vesa Kanniaisen Maailma koronan jälkeen -keskustelukirjeitä. Ja nämä kirjoittajat on taloustieteilijä ja piispa. Ja nämä on sitten käynyt keskenään niin kuin kirjeiden vaihtoa tässä koronan aikana. Tämä oli kevään ja kesän 20 aikana on lähetetty näitä, ja niistä on sitten koostettu tämä niin kuin niiden kirja. Tässä käydään läpi sitä, että ne miettii, että miten voidaan elvyttää talous ilman, että se koskee kaikista pahiten just kaikista köyhimpiä, ja miten se saadaan niin kuin kohtuullisesti ja oikeudenmukaisesti jaettua. Ja sitten toisaalta, miten voidaan niin kuin parantaa taloutta niin, että ilmasto ei sitten kärsi siitä. Niin semmonen. Ja tässä oli lopussa oli tosi mielenkiintoinen piispan to-do-lista paremman maailman puolesta. Okay. Mitä voi tehdä ja miten ottaa niin kuin askelia omassa elämässä eteenpäin. Ja. Sitten mulla on täällä Kevät ilman kosketusta. Tää sisältää erottisia novelleja. Ja tässä on muistaakseni 17 eri kirjoittajaa, muun muassa Katja Kettu. Ja nämä novellit on melko eri tasoisia, mutta mun mielestä näissä kaikissa on mukana semmoista yllätyksellisyyttä ja monipuolisuutta. Tämä on vähän semmoinen erilainen koronakirja. Joo, toi on varmaan se villikortti, niin kuin täällä muinaisia. Kyllä. Se voi olla. No niin, mulla on täällä ketäköhän kaikkea tässä nyt taas oli? Rami Kangas ja Marko Nenonen ja Mari Välimäki kirjoittanut K niin kuin katastrofi. Ja alaotsikko on Länsimainen 7 tulevaisuutta. Ja tässä tehdään siis ennustuksia. Okay. He tekevät 7 tulevaisuuden ennustetta länsimaille, että miten niin kuin tästä koronasta eteenpäin koronan jälkeen ja mihin tämä maailma niin kuin menee. Ja tässä on jännä juttu. Sellainen, että nämä lähtee 1600-luvulta liikkeelle, tai oikeastaan ehkä jopa peilaa tätä tämänhetkistä pandemiaa 1600-luvun kriisien aikakauteen, jolloin kolmasosa ihmisistä kuoli maailman väestöstä, ja yhtymäkohtia haetaan tavallaan ehkä siihen. Ja sitten vielä semmoinen spessuna, tässä on hauskaa, että nämä on tehnyt Spotify-listan, K niin kuin katastrofi, ja he myös käsittelevät näitä kappaleita tässä kirjan lopussa. Tämmönen okay. Hauskuus. Okei. Okay. Joo. Mielenkiintoinen lisä. Joo. Tässä oli sitten seuraavana mulla Anna-Stiina Nykäsen Yksin kotona. Tähän on koottu kolumneja, jotka on julkaistu alun perin Helsingin Sanomissa ja muutamia aikaisemmin julkaisemattomia tekstejä. Ja nämä kolumnit perustuu niin Anna-Stiina omiin kokemuksiin korona-ajalta. Hänen miehensä on kuollut joitakin aikoja sitten. Hänellä on aikuinen poika, joka asuu muualla. Ja nyt hän on joutunut niin täysin erilleen muista ihmisistä, kun on tottunut siihen, että on lähipiiri ja on se työyhteisö, joka on aina tukena siinä. Ja nyt pitääkin olla yksin kotona pitkästä aikaa, kun aikaisemmin asun muiden kanssa. Niin käsittelee sitten sitä niin näissä kolumneissa eri asioita, mitä siihen liittyy. Ja
sitten tuosta seuraavana, mikä on myös hyvin päiväkirjamainen, Fanfanin teos Kun kaupunki suljettiin. Ja tämä on, Fanfan on wuhanilainen kirjailija ja piti siellä päiväkirjaa, tämä on tammikuusta maaliskuuhun 20. Ja siinä aikana Wuhanin kaupunki oli täysin suljettu ja sieltä ei tullut hirveästi sensuroimatonta tietoa, mitä siellä tapahtuu. Ja Fanfanin blogi oli käytännössä ainoa, mistä se tieto niin saatiin sille, mitä siellä oikeasti tapahtuu ja mitä ei kerrota uutisissa virallisesti. Niin tämä on tosi mielenkiintoinen. Joo. Seuraavaksi siirrytäänkin lastenkirjaan. Ella ja kaverit etäkoulussa. Tämä on Timo Parvelan. Tosiaan näitä Ella-kirjoja. Ja tässä Ella ja kaverit suunnittelee syyslomaa, mitä kaikkea kivaa he tekee syyslomalla. Ja sitten tuleekin virus ja kaikki suunnitelmat peruutuu ja loman jälkeen sitten joutuu etäkouluun ja arki on aivan erilaista. Mutta tämä on kuitenkin tosi hauska niin kuin Ella-tyyliin ja kuitenkin semmoinen kevyt, ei ole ollenkaan niin kuin ahistava. Ja tässä myös osallistutaan kykykilpailuun. Ja tämä on aikaisemmin vinkattu meidän videolla kavereita ja kommelluksia. Tässä on Skorpiola ja Poutasen korona ja digitaalinen riskiyhteiskunta. Nämä oli aikeissa tehdä kylläkin riskiyhteiskuntaa, digitaalista riskiyhteiskuntaa kuvaavan teoksen, mutta siihen ei pitänyt liittyä korona. Sitten tuli korona ja ylläri pylläri. He tekivät sitten koronasta kirjaa. Tämä oli aika kiva. Tämä oli tosi kiinnostava. En lukenut kokonaan, läheskään, mutta tosi semmoinen mielenkiintoinen ja oikeasti aika tutustumisen arvoinen. Käsittelee digitalisaatiota, mediaa, salaliittoja, kaikkea muuta tämmöistä, mitä niinku, myös niinku digitaalinen ympäristö tuo tullessa ja millainen murros tässä koronan aikana on eri lailla medioissa ja muussa tapahtunut. Ja aika silleen ei niin kuin jaaritellen, että aika niin kuin mukavalla tahdilla mennään niin kuin eteenpäin. Tämä oli musta tosi kiva. Et vaikka kansi oli mun mielestä ainakin tosi luotentyöntävä, en todellakaan nostaisi tätä kirjahyllystä lukeakseni, mut sisältö oli mun mielestä oikein varteen otettava. Okei. Joo, kuulostaa ihan mielenkiintoiselta. Mulla oli sitten seuraavaksi Veli Antti Savolaisen Kolmas elämä ja riskiryhmän elämänkerta. Ja tää on paitsi riskiryhmäläisten vanhusten elämästä koronan aikaan, niin tää on myös ihan yleisesti kuvaus, millaista on vanheneminen, millaista on, kun tuntuu, että se kuolema on siinä oven takana, missä vaiheessa niinkö, ehkä nykyään puhutaan sillä aika voimaannuttavasti niinkö seniori-ikäisistä. Mm. Ja sitten yhtäkkiä, kun tuli korona, niin ruvetaan puhumaan riskiryhmäläistä, jotka pitää sulkea jonnekin, ettei niille vaan tapahdu mitään, niin miltä se on sitten tuntunut siinä vaiheessa. Niin tää tosiaan käsittelee ja on hyvin semmoinen henkilökohtainen teos. Seuraavaksi mulla on täällä valokuvakirja Poikkeustila 2020. Aivan kaikki on peruuttamattomasti muuttunut. Ja tää on hyvin tämmönen tuhdin näköinen paketti, mutta on tosiaan valokuvakirja. Ja tässä on kirjoittajana on Hanna Veselius, mutta sitten tässä on useamman eri valokuvaajan teoksia. Täällä oli esimerkiksi, no, pitää nostaa täältä esille, tämä. Se on mun mielestä jotenkin aivan. Siellä on tätä koira ilmapallo kesteen, jos näin voisi sanoa. Ja tässä kerrotaan sitä, että minkälaista oli asua Helsingissä koronakevään aikaan. 20. Ja tekstiä täältä tosiaan löytyy myös, ne on pinkeillä sivuilla, mutta sitten pääasiassa on tosiaan valokuvia. Mun viimeinen kirja on Osuuskunta Elman koronamanifesti. Ja tässä on nämä kirjoittajat Antti Holopainen ja Tiia Kohonen, niin heillä on ikäeroa melkein puoli vuosisataa. Ja se tekee tähän, he niinku itsekin käsittelevät sitä, että tekee tähän semmoiseen erilaisen niin kuin aspektin sitten siitä, mutta tämä on ehkä vähän mulle hämmentävä teos. Tämä on melkein kuin Osuuskunta Elman historiikki, mutta
käsittelee kuitenkin samaa aikaa koronaa ja koronan vaikutuksia matkailuun. Ja heidän kirjoittajien näkemyksiä, eriäviäkin näkemyksiä siitä, että miten tästä koronasta tavallaan matkailun kanssa päästään eteenpäin ja mitkä on ne tulevaisuuden valttikortit matkailun kannalta. Mutta ehkä ihan silleen, että jos matkailu kiinnostaa ja matkailu on semmoinen tulevaisuus, niin tässä voi olla ihan hyviä semmoisia ajatuksia siihen mukaan. Ja kuulostaa mielenkiintoiselta se, että siinä on ihan tuotu mukaan tämmöistä ikäpolvien keskustelua. Kyllä. Että tuo varmasti kivan otteen siihen. Joo. No. Sitten mulla on kaksi aika samantyyppistä teosta. Eli täällä on Markus Leikolan Maailma koronan jälkeen, jolla, jos muistatte, mun ensimmäisen kirjalla oli tismalleen sama nimi, mikä hämmensi mua jonkun aikaa, kun mä seurasin mun lainoja ja mietin, että onko mä ottanut saman kirjan kahdesti. Ja toinen on sitten Risto Isomäen Mitä koronapandemian jälkeen. Tämä Leikolan teos on tosi tämmöinen pieni, ohut kirjainen. Ja tässä on semmoisia pieniä pohdintoja siitä, että miten korona vaikuttaa ihmisten arkeen, vapaa-aikaan, työhön ja mitä ihmisille tapahtuu koronan jälkeen, miten eri valtiot selviää koronasta. Ja sitten Isomäen teoksessa puolestaan on ehkä enemmän nimenomaan se, että miten lääketeollisuuteen voisi vaikuttaa tämä, että voidaanko tästä saada, miten on edennyt koronan rokotuksen ja tutkiminen, niin miten sitä voitaisiin hyödyntää myöhemmin jossain muussa, esimerkiksi syöpähoidoissa, että onko tästä opittu jotain uutta. Ja toki tässä käsitellään myös yhtä lailla, Isomäkihan puhuu aina kaikissa kirjoissaan, oli ne sitten kaunoa tai tietoa, niin sillä on aina ilmastonmuutos siellä mukana, niin se on myös yksi, mikä käsitellään, että miten saadaan taas vähän sama kuin mikä oli itse asiassa tuossa piispan ja taloustieteellinen, että miten voidaan saada talous takaisin raiteilleen ilman, että sillä siitä kohdistuu huono-osaisimpiin ja köyhempiin valtioihin hirveästi taakkaa, mutta sitten toisaalta se, että ilmastoa ei tuhota sitten siinä prosessissa. Niin nuo on aika semmoinen yhteensopiva pieni paketti. Okay. Sitten täällä on Veera Salmen Olin niin kuin aurinko paistais. Tää on nuorten aikuisten sääromaani. Ja tässä päähenkilö Gabriel odottaa ensisuudelmaa, ensitreffejä ihanan Aavan kanssa. Mut sitten tulee korona ja arki muuttuu kertaheitolla. Äiti makaa sairaana sängyn pohjalla. Ja sitten Aavallakin on astma ja Gabriel sitten pelkää, että ei hän voi tavata Aavaa, että mitä jos Aava kuolee. Ja kuitenkin Gabrielilla on huolehdittavana myös pikkusisko. Ja tässä kuvataan heidän suhdetta tosi kivaksi, että vaikka se on toisaalta välillä raivostuttavaa naljailua, niin sitten kuitenkin on aina huoli siitä sisaruksesta. Ja tämä oli mun mielestä tosi onnistunut teos. Siis koronasta teinipojan silmin. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Mä luin kanssa ton joskus, teki ihan vaikutuksen. Kyllä. Joo. Tuo on hyvä, hirveästi ei ole lapsille tullut kirjallisuutta. Ja mä käytännössä tuossa oli yksi lapsille ja yksi nuorille. Ja se en ehkä halua kuvitella, millaista on olla teini koronan aikaan. Se on muutenkin tarpeeksi vaikeaa. Siihen vielä tämmönen pandemia päälle. Kiitos. Joo, kyllä. Mutta sääromaanista päästäänkin hyvin sitten tähän mun viimeiseen kirjaan, eli Tarja-Leena Kinnusen Korona siellä ja korona täällä. Tämä on siis runoteos, ja tässä on vähän semmoisella humoristisella otteella kans pohdittu ja runon muoto laitettu sitä, että mitä se korona ja miten se vaikuttaa, ja miten yhteiskunnassa, mitä tapahtuu ja miten ihmiset reagoivat niihin tapahtumiin. Siinä oli meidän koronavinkit. Laittakaa kommenttia, kuulostaako mielenkiintoiselta ja aiotteko tarttua johonkin näihin kirjoihin. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moi moi! Moi moi! Moi.